Moi kaikki! Tällä videolla mä puhun siitä, että onko demonit todellisia, vai onko ne kenties jotain salaliittoteoriaa tai jotain satutarinaa. Ja viime aikoina sosiaalisessa mediassa on aika paljon keskustelua just demoneista ja joogaamisesta ja meditoimisesta ja onko nämä paholaisista, onko se saatanasta, että joogaa ja kaikkia tällaisia kysymyksiä ollut siellä. Ja niin kuin ihan oikeasti hyvää keskustelua on ollut siellä. Ja se mitä mä puhun tässä videolla on se, että mitä Raamattu sanoo näihin asioihin liittyen, että onko demonit oikeasti todellisia. Ja se mitä Raamattu puhuu demoneihin liittyen on se, että ne todellakin on todellisia. Ja että hengellinen todellisuus on oikeasti paljon todellisempaa kuin tämä, mitä me nähdään meidän silmillä. Ja Raamattu puhuu siitä, että demoneja on jopa enemmän kuin ihmisiä on. Ja pimeyden henkivaltojen tarkoitus, niiden tarkoitus on ensinnäkin se, että kun niillä ei ole kehoa, niin ne haluaa päästä ihmisiin tai johonkin eläimeen. Ne tahtoo saada itsellensä kehoon, jotta ne pääsisi toteuttaa sitä pahuutta, mitä niissä on. Ja nämä demonit, niin nämä tahtoo, niiden tarkoitus on viiä mahdollisimman paljon ihmisiä niiden kanssa helvettiin, koska nämä demonit, ne on langennut ja ne on ikuisesti tuomitut. Niillä ei ole mitään mahdollisuutta pelastua ja ne on niin katkeria Jumalalle, että ne tahtois viiä niin paljon ihmisiä kuin vaan mahdollista ja johdattaa heitä helvettiin ja kadotukseen. Ja se, mitä Jumala on tehnyt, koska Jumala on tosi hyvä Jumala, hän rakastaa jokaista ihmistä ja hän on tehnyt ihmiselle, joka ikiselle ihmiselle mahdolliseksi niin pelastua tästä ajasta. Itse asiassa koko maailma on jo pelastettu. Jeesus Kristus on kuollut kaikkien ihmisten puolesta, sovittanut joka ikisen ihmisen synnit. Ja nyt jokaisella ihmisellä on mahdollisuus pelastua ja vastaanottaa ihan kaikki ne elämä. Ja mitä sitten näissä kaikissa uskonnoissa ja kaikenlaisissa joogassa ja meditoinnissa ja kaikenlaisissa erilaisissa uskonnoissa, mitä niissä niinku tavoitellaan? Niin se on se, että päästäisiin takaisin yhteyteen Jumalan kanssa. Että omilla keinoilla yritetään tehdä kaikenlaisia konsteja ja keinoja ja metodeja ja kaikenlaisia, jotta saataisiin palautettua se yhteys, mikä Jumalan kanssa oli ennen kuin ihminen lankesi syntiin. Ja yritetään tavoitella niinku yhteyttä jumaluuden kanssa. Mutta Jeesus sanoi, että minä olen tie, totuus ja elämä, että kukaan ei tule isän luokse muutoin kuin minun kauttani. Eli Jeesus on ainoa tie Jumalan luokse ja yhteyteen jumaluuden kanssa, yhteyteen niin kaikkivaltiaan Jumalan kanssa, koska ihminen menetti tämän yhteyden. Silloin kun Jumala loi ihmisen, niin ihminen eli yhteydessä Jumalan kanssa. Mutta koska ihminen oli tottelematon Jumalaa vastaan, niin hän niin lankesi pois ja tästä Jumalan kirkkaudesta, joka hänellä oli. Ja sen jälkeen ihmisen ihmisluonto korruptoitu. Ja tämän kautta niin kuin paholainen on päässyt ihmiseen vaikuttamaan ihmisen tahtoon ja korruptoimaan ihmistä. Ja niin kuin me nähdään, tämä maailma on niin korruptoitunut. Meidän politiikot on niin korruptoituneita. Ihmiset on niin pahoja. Ja niin kuin välillä, että voiko ihmiset olla tällaisia? Jos olette lukenut jotain somekeskustelua, niin sanotaan, että miten ihmiset voi sanoa jotain tollasta? Mutta se on se, että ihmisen luonto on korruptoitunut ja se on paha. Ihmiset on itsekkäitä ja pahoja. Vaikka ihmiset haluaisi olla hyviä, niin siksi niin kuin monet on, jos niin kuin yrittää, niin kuin ihmisillä on sellainen tunne, että mun pitäisi tehdä jotain hyvää, että mä olisin hyvä ihminen. Ja kaikissa uskonnoissakin yritetään tehdä niin kuin hyviä tekoja, jotta vähän niin kuin, että tässä olisi pahoja tekoja, tässä olisi hyviä tekoja. Ja sitten tehdään näitä hyviä tekoja, että se hyvät teot niin kuin painaisi enemmän sitten Jumala edessä. Mutta niin kuin se, että ihmisen luonto on korruptoitunut, jos vaikka sä tekisit kuin paljon hyviä tekoja, kaikenlaisia uskonnollisia suoritteita, sä noudattaisit täydellisesti sitä sun uskontoa, niin se sun ihmisluonto, joka on korruptoitunut synnin takia, se ei tule muuttumaan. Ja niin kuin tämä oli se ongelma Jumalalle, koska Jumala rakastaa ihmistä, hän ei halunnut, että yksikään ihminen menisi kadotukseen, niin sen takia hän ratkaisi tämän ongelman. Ja hän itse, kaikkivaltias Jumala, tuli itse tänne maan päälle, yhtenä meistä, ihmisen muodossa. Ja hän oli itse kaikkivaltias Jumala, täydellinen pyhä, jonka ihmisluonto, tai se luonto, se ei ollut ihmisluonto, vaan Jumalan luonto, joka hänen sisällä oli, oli täydellinen. Ja hän antoi oman elämänsä ristillä meidän puolesta, ja hän kuoli meidän puolesta, maksoi sen rangaistuksen, joka olisi kuulunut meille kaikille. Koska kaikki meistä on tehnyt vääriä asioita, ja niin kuin syntymästä asti se meidän luonto oli korruptoitunut. Ja Jumala ratkaisi tämän syntiongelman. Ja nyt synti ei ole enää mikään ongelma, vaan nyt jokaisella on mahdollisuus vastaanottaa uusi elämä.
Eli kristinusko oikeasti todellinen ydin sanoma on se, että Jumala tahtoo vaihtaa sen korruptoituneen ihmisluonnon omaan jumalalliseen elämään. Ja näin tämä yhteys Jumalan kanssa pystyy palautumaan Pyhän Hengen kautta. Ja Pyhä Henki on niin ihana henki. Pyhä Henki on ainoa todellinen hyvä henki. On olemassa pahoja henkiä. Monet, jotka käy niin kuin vaikka jossain medioilla tai haluaa yhtyä johonkin jumaliin. Ei ole olemassa mitään muita todellisia jumalia kuin ainoa yksi kaikkivaltias Jumala, joka on Jeesus Kristus. Hän on ainoa oikea todellinen Jumala ja muut on pahoja henkiä. Ja niin kuin, jos ihminen haluaa tulla yhteyteen Jumalan kanssa, niin se tapahtuu Pyhän Hengen kautta. Ja uskomalla Jeesukseen Kristukseen, se on ainut mahdollisuus ihmiselle pelastua ja vastaanottaa uusi elämä Kristuksessa. Ja monilla saattaa olla vähän huonoja kokemuksia kristitystä. Ja ensinnäkin on hyvä ymmärtää se, että jos joku sanoo olevansa kristitty tai uskomansa Jeesukseen, niin se ei oikeasti tarkoita, että tämä ihminen todella uskoisi Raamattuun tai edes tuntisi Jumalaa. Ja Raamatussakin sanotaan, että minun kansani, niin kuin Jumala sanoi näin, että minun kansani hukkuu tiedon puutteeseen ja niin kuin tuhoutuu tiedon puutteeseen. Että ne ihmiset, jotka uskoo Jeesukseen, niin ei ne välttämättä oikeasti tunne Jumalaa. Ja se, että ihminen on uudesti syntynyt, niin sellainen ihminen, hänessä on pyhä henki kyllä, mutta paholainen pystyy edelleen tekemään hänen vaikutusta, jos tämä ihminen on ymmärtämätön hengellisistä todellisuuksista. Ja sen takia monilla saattaa olla huonoja kokemuksia kristityistä, että ne on tuomitsevia, jotenkin niin kuin, siis niin kuin mulle omiakin kokemuksia on, että välillä on sillä tavalla, että kaikista niin kuin negatiivisimmat ihmiset, jota mä tunnen, niin ne väittää olevansa niin kuin Jeesuksen uskovia kristittyjä. Ja mä oon silleen, niin kuin, että niin kuin, ei susta ainakaan niin kuin hirveästi Jumalan rakkautta näy. Ja se, niin kuin, että se, että joku uskoo Jeesukseen ja niin kuin oikeasti uskoo Jumalaan, niin kuin, että Jeesus on Jumala, on vastaanottanut uuden elämän Kristuksessa, niin mitä tämän ihmisen pitäisi tehdä on uudistaa mielensä, niin kuin roomalaiskirjassa 12.2 sanotaan, että muuttukaa, niin kuin uudistukaa teidän mielenne muutoksen kautta, että uudistakaa teidän mieltä, älkääkä mukautuko tämän maailman menon mukaan, vaan uudistukaa ja muuttukaa sen mielen uudistuksen kautta, eli mitä se käytännössä tarkoittaa, että me muutetaan meidän omat ajatukset linjaa Jumalan sanan kanssa, ja Jumalan sana on Jumala, ja Jumala on rakkaus, ja rakkaus on sellainen, joka on antaa ihmisten olla vapaita. Rakkaus ei yritä kahlita toisia yhtään minkäänlaisiin asioihin. Ja Pyhä Henki on rakkauden henki, hän on totuuden henki, hän on Jumalan henki. Ja Pyhä Henki on se henki, joka tekee ihmiset todella oikeasti vapaiksi. Joten ei kannata katsoa siihen, että jos joku väittää olevansa kristitty, että hän oikeasti, niin kuin että hän oikeasti olisi sellainen niin kuin Raamattu sanoo, minkälaisen kristityn kuuluisi olla, että se voi olla ihan jotain täysin muuta, mitä niin kuin kristityt on, jos ne ei tunne todella oikeasti Jumalaa, koska Jumala on henki, Jumala on todellinen, ja silloin kun ihminen uudesti syntyy, niin siitä pitäisi lähteä sellainen niin kuin kasvuprosessi, että se on vasta ensimmäinen askel, mutta monet jää siihen, ajattelee, että okei, mä uskon Jeesukseen, mä jään nyt tähän. Mutta siitä pitäisi oikeasti lähteä sellainen kasvuprosessi, jossa oikeasti vasta opitaan tuntemaan Jumalaa. Ja silloin, kun ihminen on just uudesti syntynyt, niin ei välttämättä ole ehkä kaikista viisainta se, että alkaisi heti opettamaan toisia ihmisiä Jumalan sanasta. Koska ihminen pystyy antamaan vaan sitä, mitä itsellä on. Ja jos tällä ihmisellä ei ole vielä niin kuin uudesti syntyneellä kristillä, ei välttämättä vielä ole sitä täsmällistä Jumalan sanan tuntemusta. Ja sitten jos hän alkaa opettamaan toisia, niin se sana voi olla aika korruptoitunutta niin kuin sen ihmisen ymmärryksen niin kuin vajaavaisuudesta johtuen. Että hänellä ei ole vielä semmoista täsmällistä ja tarkkaa ymmärrystä Jumalan sanasta. Ja silloin kun ihminen uudesti syntyy, niin se olisi tärkeää, että ihminen pääsisi kasvamaan Jumalan sanassa. Koska on olemassa paholainen, joka yrittää tietenkin paholaisen tarkoitus on tulla niin kuin tällaisen henkilön elämään ja tehdä sitä mahdollisimman niin kuin tehoton. Että tämä, joka on nyt tullut tietämään sen, että Jeesus Kristus on totuus, että tämä ihminen ei nyt missään nimessä uskaltaisi avata suuta ja kertoa kaikille muillekin, koska paholainen menestyy pimeydessä. Ja silloin, kun totuutta ei puhuta, niin Jumalan valo ei pääse loistavaa. Ja silloin, kun on pimeyttä, niin paholainen pääsee tekemään kaikkia omia pahoja juonia ja metkuja ja pettämään ihmisiä. Mutta sitten, kun ihmiset rohkeasti, kristityt rohkeasti puhuisi vaan totuutta Jeesuksesta, Kristuksesta ja siitä, mitä Jumalan sana sanoo, niin Raamattu puhuu siitä, että Jumalan sana on niin kuin sellainen miekka ja se läpäisee ihmisten mielet. Ja kun se puhutaan pyhässä hengessä ja totuudessa, niin silloin se avaa
ihmisten ymmärrystä. Ja tämä on se, mitä paholainen pelkää kaikista eniten, että ihmiset tulisi tuntemaan totuuden. Että paholaisille kyllä kelpaa, niin kun, että sä voit olla ihan missä tahansa muissa uskonnoissa ja tehdä kaikenlaista, kaikkia muuta, kunhan sä et tuu Jeesuksen Kristuksen luokse, koska se olisi kaikista pahinta. Että sä voit olla siinä niin kun siellä totuuden siellä niin kun vieressä tai jossain vähän sivussa, mutta et päästä, niin kun paholainen tekee kaiken sen, että sä et pääse sinne totuuden äärelle. Ja niin kuin Jeesus Kristus on varmaan kaikista eniten mustamaalattu henkilö tässä koko universumissa. Siis Jeesuksesta on mustamaalattu sellainen luuseri, joku sellainen lammas kainalossa oleva joku luuseri tai joku raato jossain ristillä. No ei ole! Jeesus on kirkkauden täyteinen Jumala. Hän on kaikki valtias, hän elää tänä päivänä. Hän on mahtava. Hän on niin suuremmoinen, hän on totuus. Hän on niin kuin niin upea, niin kuin niin cool ja niin vapaa ja niin ihana. Hän tekee niin kuin ihmistä todellisesti vapaan. Tähän ei ole mikään uskonnollinen lammas kainalossa oleva pitkähiuksinen mies. Ei! Hän on ihana, hän on täydellinen. Ja Jeesus ei ole enää siellä ristillä roikkumassa, vaan Jeesus kuoli meidän kaikkien puolesta kyllä. Mutta hän elää tänä päivänä nyt joka ikinen, joka uskoo häneen. Ja vastaanottaa saman elämän, jumalallisen elämän, joka hänellä tänä päivänä on. Sen samaan elämän. Ja Raamattu sanoo, että sellaisia kuin hän on, sellaisia me olemme. Me, jotka olemme uudesti syntyneet. Me ollaan otettu se Jumalan elämä vastaan. Ja monet puhuvat, että me kaikki ollaan vaan ihmisiä. Ei olla. Ei me olla kaikki ihmisiä. Osa meistä on, pastori Chris on opettanut, että osa meistä ihmisistä, täällä on kolmenlaisia ihmisiä. On olemassa tavallisia ihmisiä, lihan lapsia. On olemassa paholaisen lapsia, jotka ei edes ole ihmisiä. Ja sitten on olemassa Jumalan lapsia, jotka on samanlaisia kuin Jumala on. Niillä on sama luonto ja elämä kuin Jumalalla on. Ja tämä on se, mitä Jumala haluaa antaa. Ja tämä on se, mitä kaikki etsii, mitä kaikki tarvii, mitä kaikki kaipaa omassa sydämessä, mitä kaikki janoa, että kumpa mä saisin sen jonkun täyttymyksen, jonkun mikä täyttäisi mut. Ja ne etsii sitä vaikka mistään. Ne etsii sitä kaikenlaisista kokemuksista ja kaikenlaisista huumeista ja kaikenlaisista erilaisista uskonnoista ja meditoineista ja metodeista ja kaikenlaisista, että testataan ja testataan ja testataan kaikenlaisia tällaisia juttuja, että mä löytäisin sen jonkun, mitä mä etin. Mutta oikeasti se joku, mitä sä etit, on pyhä henki. Ja sä voit vastaanottaa tämän lahjan. Tänä päivänä Jumala on antanut sulle tämän jumalallisen elämän ilmaisena lahjana Kristuksessa. Ja sä voit vastaanottaa sen tänään. Raamattu puhuu siitä, että miten sä voit vastaanottaa jumalallisen elämän ja pelastuksen sun sielulle on se, että sä vaan uskot, että Jeesus kuoli sun puolesta ja että hän on noussut ylös kuolleista ja tunnustat Jeesuksen sun elämän herraksi ja niin sä pelastut omalla suun tunnustuksella. Sanot vaan, että Herra Jeesus, mä uskon, että sä oot kuollut mun puolesta ja mä tunnustan sut mun elämän herraksi. Että sä oot tästä päivästä eteenpäin mun elämän herra ja mä vastaanotan iankaikkisen elämän nyt mun henkeeni. Aamen. Ja silloin sä pelastut. Se on näin helppoa. Ja sitten sä voit aloittaa sun matkan Jumalan kanssa eteenpäin. Alkaa harjoittelemaan käyttää sun auktoriteettia. Silloin kun ihminen uudesti syntyy Jumalan hengestä, hän syntyy elämän ulottuvuuteen. Ja tässä ulottuvuudessa sun silmät avataan näkemään hengellisiä todellisuuksia. Sä erotat, mikä on totta ja mikä on valetta. Sä alat näkemään hengellisesti. Silloin kun ihminen on pimeydessä, hän ei näe, vähän niin kuin valot olisi kiinni. Silloin kun ihminen on vielä uudesti syntynyt, valot on kiinni, on pimeää ja mustaa. Sä et näe, et sä näe, mitä sun edessä on. Niin kun, ja siellä ei näe, mutta sitten kun sä oot uudesti synnyt, valot laitetaan päälle, sä oot, aa, mä näen, aa, tää on demonista, aa, niin muuten, nää kristit, vaikka ne väittää olemassa kristittyjä, niin eihän edes toimi Jumalan sanan mukaan, sä alat erottaa, että missä oikeasti on Jumalan henki ja missä on pahat henget. Ja pyhä henki tulee elämään suhun ja pyhä henki on niin kuin totuuden henki. Hän on opettaja, hän on opastaja ja hän opastaa ja näyttää sulle. Hänen tahto on avata sun ymmärrys näkemään hengellisiä todellisuuksia ja tuntemaan totuus. Hän johdattaa sut kaikkeen totuuteen. Ja Jumalan tahto on se, että sä ymmärtäisit ja näkisit ja olisit selkeä ja sä tietäisit, mikä on totta. Se on se, mitä Jumala haluaa. Ja silloin, kun ihminen uudesti syntyy, niin sä pystyt alkaa näkemään. Ja Jumalan sana on todellista valoa, joka valaisee, niin kuin Jeesus Kristus on Jumalan sana. Ja hän valaisee jokaisen ihmisen, joka tulee tähän maailmaan. Ja Jumalan sanan kautta ihminen pystyy alkaa erottaa oikeaa, väärästä ja hyvän pahasta. Ja nämä ihmiset, jotka niin kuin, ei ole vielä uudesti syntyneet, he elää pimeydessä. Jotkut kokee tällaisia niin kuin valaistumisia, josta he saa jostain tällaisista
niin kuin, tämmöisiä vähän niin kuin henkisiä kokemuksia. He valaistuu ja saa jonkinlaista valoa oma elämä. Yhtäkkiä silmät avautuukin näkemään jotakin, mitä he ei ennen nähnyt. Mutta saatana, jonka nimi oli aikaisemmin Lucifer, hän oli valon tuoja. Ja saatana edelleen tänä päivänä tuo valoa. Ja Raamattu puhuu siitä, että niin kuin pitäkää huoli siitä, että se valo, joka teissä on, ei ole pimeyttä. Koska kuinka pimeä pimeys olisikaan. Niin kuin, että jos se valo, joka sussa on, onkin pimeyttä, niin sä oot ongelmissa. Sä oot oikeasti ongelmissa, jos se valo, joka sussa on pimeyttä. Koska silloin, jos ihminen luulee, että hän on valaistunut, hän ymmärtää jostakin jotakin, mutta hän onkin niin kuin suuressa pimeydessä. Niin, ja hän yleensä se aikaan saa sellaista ylimielisyyttä. Että ihminen luulee, että hän tietää enemmän niin kuin muut. Ja pitää toisia vähän sillä, että joo, ei no oikeasti. Niin, miten ihmistä voi auttaa, joka oikeasti niin kuin on pimeydessä? Ja se, mistä mä puhun tässä, niin tämä ei ole mitään mun omaa ymmärrystä. Mä puhun Raamatun sanasta, mä puhun Jumalasta. Että mä näen jotain tai mä ymmärrän jotain, niin se ei tuu musta itsestä. Vaan se, että Pyhä Henki asuu mussa. Ja mä oon opiskellut Jumalan sanaa ja Raamatun kirjoituksia. Ja mä oon opiskellut sitä, mitä mun jumalamies pastori Chris mulle opettaa. Mä oikeasti oon täyttänyt itseäni Jumalan sanan kautta. Ja se, miksi mä vaikka teen tätä videota, on se, että mä oikeasti rakastan ihmisiä. Mä haluaisin, että ihmiset tulis pimeydestä valoon ja löytäis iankaikkisen yhteyden Jumalan kanssa. Koska monet, jotka etsii niin kuin totuutta, niin ne on pimeydestä, ne etsii sieltä. Mä tiedän, että ihmiset oikeasti etsii, koska mä itsekin etin aikaisemmin. Mä itsekin olin siellä ja mä luin Korania ja mä yritin etsiä sieltä, että voisiko täältä löytää mulle jotain totuutta. Musta tuntuu, että se Jumala, joka siellä Koranissa oli, niin ei se ollut hirveän armollinen Jumala ainakaan. Ei mulla ainakaan semmoinen olo tullut, kun mä sitä luin vaan enemmänkin sille, että suoraan helvettiin. Ja sen jälkeen mä aloin käymään tämmöisessä joogassa ja mä meditoin ja mä hommasin kaikenlaisia kirjoja, mä luin niitä ja mä tein niitä harjoitteita ja mä niinku, sitten mulla alkoi tulemaan semmoisia ajatuksia, että no voisikohan olla monia jumalia ja sitten mä olin vaan silleen, ei voi. Ja mä rukoilin oikeasti, mä niinku oikeasti todella mun sydämestä, mä niinku, että mä haluan oikeasti tietää, että kuka Jumala on. Mä olin kotona, mä sanoin Jumalalle, että mä tiedän, että sä oot siellä taivaassa, että kuka sä oot, että onko sä kristiuskon Jumala vai onko sä islamin Jumala vai onko sä joku muu Jumala, että kuka sä oot? Ja tämän jälkeen, kun mä kyselin Jumalalta, Jumala, että mikä olisi tie vapauteen? Niin Jumala sanoi mulle, mä kuulin mun sydämessä sellaisen rauhallisen äänen, joka sanoi, että Jeesus on. Ja mä olin aluksi silleen, koska se mielikuva varmasti, mikä monilla on, niin kuin siitä lammas kainalossa Jeesuksesta, sellaista tylsästä jostakin, joka vie sulta kaiken ilon ja sun elämän, ja niin kuin semmoinen haiseva hikinen joku niin kuin harmaa henkilö, niin kuin, että en mä halunnut semmoista mun elämää. Mutta tää, niin kuin, joku mun sisällä vaan niin kuin veti mua enemmän, että Jeesus on. Ja mä rukoilin pelastusrukoukseen ja tunnustin Jeesuksen mun elämän herraksi. Ja sen jälkeen mun silmät aukesi. Mä tajusin, että mä olin uskonut ihan valheeseen. Paholainen oli valehellut mulle Jeesuksesta, että minkälainen Jeesus on. Jeesus on niin mahtava. Jeesus on niin kirkkauden täyteen, niin upea. Niin kuin hän on universumin hallitsija. Ja hän on niin täynnä rakkautta. Hän on se, mitä me oikeasti me ihmiset tarvitaan. Jos sä haluat vastaanottaa pelastuksen, niin me laitetaan tähän videon saatteeseen linkki sellaiseen pelastusrukoukseen, niin sä voit sieltä klikata sitä linkkiä ja rukoilla sen rukouksen sun sydämestä ja ääneen ja vastaanottaa iankaikkisen elämän. Ja me lähetetään myös todella mielellään jokaiselle, joka haluaa oppia tuntemaan lisää Raamatun kirjoituksia, sitä mitä Raamattu todella opettaa, niin me käännetään tällaista päivän sanaa kuin rapsodia todellisuuksista. Siinä on jokaiselle päivälle sellainen lyhyt opetus Raamatusta. Ja siinä selitetään auki Raamatun kirjoituksia, että mitä Raamatussa puhutaan. Siinä ei ole kenenkään mielipiteitä tai jotain näkemyksiä tai mitään tällaista, vaan siinä oikeasti kerrotaan sitä, mitä kaikkivaltias Jumala kommunikoi ihmisille Raamatussa. Ja se on tosi niin kuin, ihanaa, kun saa oikeasti ymmärrystä sille, wow, nämä on mahtavia asioita. Ja kun mä oon itse niitä nyt lukenut tässä niin kuin, vuosien aikana, on mä nyt 3,5 vuotta putkeen lukenut niitä joka ikinen päivä. Ja kun mä puhun ihmiselle Jeesuksesta ja Raamatusta, niin on silleen, wow, kuulostaa mielenkiintoiselta, että kun nyt kun sä puhut, niin tää oikeasti kuulostaa niin kuin, mahtavalta. Se, että koska niin monilla on vääränlaisia näkemyksiä, mulla itselläkin oli niitä, ja niin kuin vääränlaisia mielikuvia, että mistä uskossa oikeasti on kyse. Mutta näistä rapsodian opetuksista, niistä kyllä oikeasti saisi oikeasti halua ymmärrystä. Ja niiden kautta mulla on avautunut niin hengelliset todellisuudet, että mä oon niin kuin alkanut erottaa, että missä Jumalan henki vaikuttaa, ja mikä oikeasti on paholaista. Mulla demonit on tullut mulle niin todelliseksi, ja mä voisin oikeasti puhua demoneista niin kuin nyt, kun mä ymmärrän, minkälaisia rutjekkeita ne
ne on ja millä tavalla ne toimii. Ja niin kuin munkin elämä on ollut vaikutettuna demonien toimesta niin kuin aika paljon ennen kuin mä tulin uskoon, niin myös senkin jälkeen. Mutta ainut, mikä on mut vapauttanut niistä, on se, että mä oon niin kuin ensinnäkin se, että mä tulin uskoon, niin se oli se niin kuin ensi askel, ja kun mä alkoin uudistaa mun mieltä, ja mä alkoin tajuamaan, että hetkon, että nämä ajatukset ja nämä tunteet ja nämä, mitä mun elämässä on, tämmöiset negatiiviset vaikutukset, painostukset, painajaiset ja kaikki, tämä on demonista vaikutusta, että mun täytyy ajaa nämä pois mun elämästä, ja Jeesus sanoi, että ensimmäisenä merkkinä, mitä kristityt tekee, että minun nimessä he ajavat ulos pahoja henkiä. Ja tämä on se, mitä kristittyjen pitäisi niin tehdä. Ja niin kuin monissa kristittyjen seurakunnassa ei ajeta pahoja henkiä pois. Joten voidaan vaan kysyä, että no missä ne sitten on? Että jos niitä ei ole ajettu pois. Mutta joo, jos haluat oppia tuntemaan Jumalaa, hengellisiä todellisuuksia, saada todellista näkökykyä, todellista valoa, ja jos sä oikeasti etit totuutta, niin mä haluan kertoa sulle, että Jeesus Kristus on oikeasti todellinen totuus. Hän itse sanoi, että minä olen tie, totuus ja elämä. Ja hän käytti sellaista artikkeli, niin kuin, että se tie, se just se tie, just se totuus ja just se elämä, niin kuin mitä sä etit, hän on se. Joten rukoile sieltä, tähän saatteessa alhaalla on se linkki, niin klikkaa siitä ja rukoile se pelastusrukous. Lähetä meille viestiä, niin me lähetetään sulle tämä rapsodiapäivän sana, niin sä pystyt aloittaa sun uuden elämän Jumalan kanssa, joka on kirkkauden täyteinen mahtava elämä. Ihanaa, tää on niin mahtavaa. Hei, ihanaa päivää sulle sinne ja nähdään taas seuraavalla videolla. Kiitos kun olit kuuntelemassa. Moikka!